kipa ja suostuvaa sen konehuoneeseen tsigamaan. Johtotähden starttaushomma semi vaikee on. Leiman saaminen haaste melkein mahdoton, mut silti koitan vaan, koska ei oo olemassa mersuu parempaa. Ja katsurinkin ilmeestä mä helposti sen näen. Ei ole ajoaikaa mul enää. Kun lapun kulma hylsy kauniisti niin koristaa, vaik olin ihan varma et leiman saan. Mutta ei se edes starttaa, kertoi katsastusmies tuo. Kohta pääsee mersupaalin muiden kaltaisten